Ihan oikeesti. Vitu minioni. Älä anna sen mätkästä sinun lihalla. En. Hyppä takas. Täh, kohan tulee cooldown. Sairaan nopee. Se juosi ohi. Get turned on, bitches! Oh, kyllä minionista kiitos. Blokkiin ammu se! Merkuri on tällä. Yks osu! Mie oikeesti vihaa tätä peliä, saa. Vittu tuolla ei ihan. Väistä se skythe. Ei se skythe tee lopussakaan mitään niinku. No on mitään vaan vitun väliä, kun se silence on, mutta se on vittu nopea kuin perse. Ja... se on skythe. Mulla ei oo yhtä jungla, niin se on leveellä. Tämä on 13 level loppupeliä. Sitä tekee 600. Älä paikka. Tapetaan se. Eipä pysty. Hyi helvetti. Tappakka se. Perkele, kuule. Ohohohohoho. Se kuoli. Yes! Sen toinen kuolema. Liitä finisissä. Ei nyt paljon. Mut sä meni. Lucky Finder! Paskat kuolkaa! Mä näin sen hiksiä. Oi paska. Ai vittu. Mikä vittu mä juoksin? Hukka se Teemu. Ai vittu. Oli vittu täydellistä.